Brozone, Suomi on top täällä. Nyt on vähän semmoista juttua, että täällä pelataan Fortnitea. Mä en tiedä. Mä menen ehkä Blitz Royaleen sittenkin. Mä en halua mennä ehkä tähän. Mennäkään hetki. Okei, nyt me ollaan menossa Blitz Royaleen. Ja joo. Ei tässä muuta. Pitää vaan odottaa hetki. No. Mä pelaan vaan pari matsen Blitz Royaleen, niin kyllähän se sitten riittäisi tältä päivää. Krakki. Okei, ländetään Plasantaan. OK, Aspect of Combat. Tää ei oo niin hyvä. No, hypätään. Ei tätä, tää on ihan vamma. Anteeksi. Tämä on ihan huono ase, mä en tykkää tästä yhtään. Tää on niin nouskilassa kuolla ja voi. Mutta no, nyt kun me pelataan ja te saatte katsoa, niin mä nyt käytän tätä ihan huvin vuoksi. Boom. Jäi. Tää video mä yritän olla on kiroilematta. Ehkä. Jos mä pystyn. Okei, enköhän mä pysty. Toivon vaan, että kukaan tyyppi ei tule tänne. Jos mä asun leikin vähänkin tohon yhteen kohtaan, mulla nimittäin on tosi kuvausjuttu tos mun keskellä mun melkein, tai tuolla ylhäällä mun näytös, niin jos se osuu vähänkin siihen, niin sit mun kursori alkaa näkymään. Jää nyt! Jää nyt! Jää nyt! Äijä! Äijä! Mitä se ei kuollu? Mä osuin siihen! Mitä se ei kuollut tohon? Äijä! Tässä videossa yritetään saada ainakin 1 voitto. Toivottavasti. Mulla on niitä, oliks se joku 14, mutta kuitenkin. Kruununvoittoja tällä seasonilla jo. Vaan kun mä oon pelannut Blitz Royalea. Tää Blitz Royale on vaan niin hyvä. Mä rakastan mitä? Niin mitä meinasit sanoa? Blitz Royalea meinasin sanoa. Vahingossa sanoin. Yritetään nyt saada 1 voitto edes. Ja ainakin vähintään kruunuvoitto. Yritetään saada tän pelin tavoitteena on saada voittoa ainakin. Tän on kruunuvoitto. Jos ei sitä, niin sit voittoa ainakin. Okei, mikä medali onkin? No voi nyt Joo. Ei voi kiroilla. Pitää vähän niinku blurrata. Mä en sano sitä kokonaan. Siis tämähän on ihan huono medali onkin, et sä hyödyt tästä mitään. No, oho. No vahingossa vedettiin nyt tommonenkin tossa. Äijä. Äijä, tuolla on kruunu tuolla yhdellä. Tuossa mun alla on 1, jolla on kruunu. Tuu vaan sisään, hei. Missä se on? Se on tossa. Toi osaa sit pelaa. Nyt tuu tänne, voi vittu! Ei! Kuole! Mitä mä en kuole?
Äijä, mä toivon, että kuulette mua. Hetko. Tää on häkkäri. Nimittäin tää tappoi Megacitistä meidät Placentaa. Guganilla. Äijä, mä toivon, että mun kuulokkeet meni just rikki, kun mä vahingossa lennätin ne lattialla. Ne pitää olla vissiin kunnossa. Toivottavasti ette edes kuulette mua. Jos te kuulette mut liian kovaa, niin voi pilluppo. Voi Eli mä en pysty olemaan family friendly. Mä oon vaan on tyhmä. Mä en pysty olla jostain family friendly. Hei! Ah. My dog ate my homework. En mä osaa puhua. My homework is my dog. Tosi hyvä selitys. Joo, tosi hyvä selitys. Menkää kouluun ja sanokaa, että my dog died. Ja se kysyy, että jos Ope kysyy, että miksi sä kuoli, sanokaa silleen, että mun läksyt söi se. Äijä! Äijä, mä rikoin melkein ton koko talon vaan sen takia, että mä voisin tappaa noin 2. Mäkin kuolin itse tohon just. Joo. Ok. Give me the shields. Okei, tässä on vielä tää. Mä toivon, että täältä tulee shotgun. Gun! Oho, mä en siirryttää tiimaa. Ei käy. Voi ei, en halua tuota. Äijä! Uusi tommonen. No saatte sit haukkuu mun valintaa, mua ei kiinnosta. No mun omat valinnat. Noniin, anna mulle jotain hyvää. Oho, tää on aika hyvä. Bro. En mä tiedä otaanko tota. Tossa on joku. Mitäs medali onkin? Onks tässä mitään muuta? Oh, on parempi. Ja toi on paljon parempi. Botti. Ihan perus. Näkee hyvin usein. Äijä!
me this kill. Bro. Yo, ain't drinking nothing. Aija, mitä? Aija! Joo, tässä on näköjään tosi joo. Nyt josta on siis tosi vaikeeta saada voitto. Ja jos te ette usko, että mulla on 14 kruunuvoittoa, niin mä voin näyttää. Ensin mä poraan mun näytön. Semmosella leluporalla. Sitten poraa itseni. Ja sitten mä poraan mun näppäimistön. Mä poraan mun kuulokkeet. Mä poraan mun hiiren. Mä poraan mun koneen. Muistakaa, se on vaan lelupora, varoitus, se on lelupora. Niin kattokaa. Vittu. Bro, musta tuntuu, että toi käy ihan ekana mun päällä. Tällä kertaa ei mennä tonne, koska se on kuolema. Joten ländetään tähän suoraan alas. Eli tänne näin. Tänne tulee 3. This is my house. Mä otan noin mukaan. Vedän tästä seinät nopea läpi. Toi tosta. Oho. Aika hyvä. Sitten otetaan toi. Vedetään toi tosta. Ja jos sä voisit olla niin kiva, että sä voisit jättää tykkäyksen tällä videolla. Jos on niin kiva, niin jätä tykkäys tällä videolla. Jäi. Okei. Tässä on jotain. Anna parempi toi, mikä toi on. Äijä, näp pois. Jaa. Sieltä. No thanks. Joku tulee. Minigani. No niin, nyt me voidaan ratata vähän. Missä mä pinnasin tuon uudestaan? Kaksitoista. Suoraan vaan päällä. Okei, mun takanakin oli joku. Voi! Toi on oikee. Tappaan ton pelaajan. Seuraavassa matsissa tapan. Miten videolla se on niin vaikeeta saada se 1 voitto, mutta sitten normaalisti mä vedän täällä vaan voittoa niin kuin saakelissa saattaa. Tää oli se, jolle mä flexasin niillä mun kruunuvoitoilla vahingossa.
Lucky chasing the sun. Okei, nyt meidän on pakko saada se winni. Jos me ei saada, niin sinne me duo sooloon. Jos mä en tästä pelissä saa voittoa, niin mä menen suoraan duo sooloon vetää yhden matsin. Suoraan vaan. Ei! Juman kauti! Pois! Tyhmä kakka. Näyttää nyt pelaa niinku joku mekaaninen tyyppi. Vaikka mä en ole mekaaninen, mä oon unmekaaninen. Oh shit, tossa on pelaaja. Shiba. Noniin, tuuppas tänne sieltä. Tuppa tänne sieltä. Älä. Anna mulle toi. Mä en kuitenkaan halua olla full auto. Vaikka mä oonkin autoplayer, mutta mä haluan kuitenkaan full auto olla. Ihan niinku kokonaan full auto. Give me something good. No. En mä tiedä. En ota. Te varmaan sanotte nyt jossain, että ota nyt se sakana minigani. Niin en ota. Okei, tämän matsin jälkeen mä lopetan. Ihan sama vaikka tulisi voittoa. Mutta tästä se heti voitto on pakko saada. Jos ei tästä, niin sitten ei mistään. Hei hei! Jälleen Bishopstonilla. Okei, mikä ase tulee? On vieläkin tätä parempi shotgun, mutta se ei oo tullut vielä. Ja se on Enchanted Zenithal Pump. Mistä? Mistä osu? Äijä. Äijä, mistä tyyppi on? Mä en oikeesti tiedä, mihin tää meni. Joku hittas mä äsken selkää. Mistä? Anteeksi nyt vaan, mutta mihin hettiin se meni? No tossa. Jaha. Tää on vielä mekaaninen. No. Vedetään nyt vaikka tällä. Ei sitten. En mä ota tota enää. En mä tykkää. Tästä niin paljon. Ota siitä! Boom! Jes, siinä on se! Siinä on se, mistä mä puhun. Tämä näin on parempi kuin toi äsken. Hei! Miksi sä laitat mulla assista? Äijä, mistä? Esiin sieltä! Mitä? No et sä jaksa. No ainakin mä pystyn hiilaan vähän. Tässä. Nyt kun ei oo enää kukaan häiritsees. Bro! Ei sormiin, muuten mä kuolen sinne. Kiitos. Medaljonki. Medaljonki!
Medallion! Medallion! Sprintat! Vai? Epic! Au! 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 Mis? Joo. Ei tässä oo enempää. Tässä pelissä ei ole mammutteja enää. Miten tää on voinut saada mammutin? Fuck! Fuck joo!